Se Juuso täällä. Mä nyt teen tämmöisen rakettien esittelyvideon. Ensimmäisenä ottakaapas kaksi pakettia iso kiinalaisia. Seuraavaksi tuli ootapa nyt. Niin, seuraavaksi aarrearkku. Ja siihen tuli kaupan päälle tämmönen aarrearkun metsästäjät. Rakettipaketti. Sitten niin tämmönen paukkuvyö. Aika pitkä. Sitten niin venetsialaisista Magnum Thunder King. Sitten vielä tämmönen paketti jäi venetsialaisista. Nää on tietenkin samoja mitä tämä. Sitten no tässä ne nyt onkin. Paitsi on mulla vielä kyllä tämmönen tuli tukusta. Mutta moi!